If sentences. If I were rich, I would go abroad. Jos olisin rikas, menisin ulkomaille. If he comes, ask him to wait. Jos hän tulee, pyydä häntä odottamaan. If it rains, we will get wet. Jos sataa, kastuu. If you study hard, you will pass your exam. Jos opiskelet kovasti, läpäiset kokeen. If you give respect, you get respect. Jos annat kunnioitusta, saat kunnioitusta. If you work hard, you will succeed. Jos työskentelet kovasti, onnistut. If you invite them, they will come. Jos kutsut heidät, he tulevat. If I studied, I would pass the exam. Jos opiskelisin, läpäisin kokeen. If you rest, you will feel better. Jos lepäät, voit paremmin. If you need me, you can call me at home. Jos tarvitset minua, voit soittaa minulle kotiin. May sentences. May all your dreams come true. Toteutukoon kaikki unelmasi. May I change this? Voinko muuttaa tämän? May I come in? Voinko tulla sisään? May I do it right now? Voinko tehdä sen heti? May I have a receipt? Saanko kuitin? May I have your name? Saisinko nimesi? May I help you? Voinko auttaa sinua? May I join you? Voinko liittyä kanssasi? May I look at your passport? Saanko katsoa passiasi? May I put it here? Saanko laittaa sen tänne? May I sit next to you? Saanko istua viereesi? No sentences. No one can tell. Kukaan ei voi kertoa. No one can kill me. Kukaan ei voi tappaa minua. No matter. Ei väliä. No one came except John. Kukaan ei tullut paitsi John. No one could solve the puzzle. Kukaan ei voinut ratkaista arvoitusta. No one had anything left to say. Kenelläkään ei ollut enää mitään sanottavaa. No one knows the reason. Kukaan ei tiedä syytä. No one knows. Kukaan ei tiedä. No one likes war. Kukaan ei pidä sodasta. No one stops to listen to him. Kukaan ei pysähdy kuuntelemaan häntä. No one told me that she had failed. Kukaan ei kertonut minulle, että hän oli epäonnistunut. No problem. Ei ongelmaa. No way. Ei onnistu. No worries. Ei huolia. No, thank you. Ei kiitos. No time for love. Ei aikaa rakkaudelle. No, I'll eat later. Ei, syön myöhemmin. No need to rush. Ei tarvitse kiirehtiä. No one is supported for a free ride. Ketään ei tueta ilmaiseen kyytiin. No one had said anything. Kukaan ei ollut sanonut mitään. No wonder he was upset. Ei ihme, että hän oli järkyttynyt. No idea at all. Ei aavistustakaan ollenkaan. Hei hei,